Valtteri Viirillä oli kauppa, jossa myytiin lippuja. Kun rakennettiin uusi koulu tai kerrostalo, Suomen lippu ostettiin Viiriltä. Kun perustettiin jalkapallojoukkue tai soittokunta, sen lippu tilattiin Viiriltä. Ja kun kaupungissa oli ulkomaisia vieraita, Viiriltä haettiin pienet liput, joilla lapset huiskuttivat kadun varressa. Yleensä Viirin liput menivät nopeasti kaupaksi. Yksi poikkeus vain oli. Eräs pieni Suomen lippu oli lojunut hyllyssä jo kuukausia, eikä se tuntunut kelpaavan kenellekään. Valtteri katseli ja käänteli sitä, eikä löytynyt mitään vikaa. Miksi kukaan ei ostanut sitä? Se oli todella kummallista. Valtteri ei tiennyt, että pikkulippu pelkäsi. Se oli kuullut muiden lippujen kertovan, mitä kaikkia lipulta vaaditaan. On noustava yksin yläilmoihin, on liottava juhlavasti, on kestettävä tuulessa ja tuiskussa. Niinpä aina kun kauppaan tuli asiakas, pikkulipun sydän alkoi lepattaa. Sen sininen risti kalpeni ja peloissaan se vetäytyi hyllyn peripääseen nurkkaan. Eräänä joulukuun päivänä Viirin kauppaan tuli Lintusen perhe, joka halusi nimenomaan pienen lipun. Heillä oli maalla mökki ja sen pihalla lipputanko, joka oli paljon lyhyempi kuin suurissa kaupunkitaloissa. Olisi kiva saada lippu itsenäisyyspäiväksi. Kutsuttiin sukua katsomaan linnanjuhlia. Isä Lintunen sanoi. Tämä on varmaan teille sopiva. Valtteri Viiri myhäili ja veti hyllyn perältä pikkulipun. Lippu pani vastaan niin, että saumat ritisivät, mutta Valtteri ei huomannut mitään. Isä Lintunen maksoi lipun, se pantiin muovikassiin ja vietiin autossa mökille. Koko ajan sen arka sydän lepatti ja tarkkasilmäinen olisi nähnyt, kuinka kassi tärisi takapenkillä. Itsenäisyyspäivänä kaikki lintuset, isä, äiti ja 7-vuotias Mikko lähtivät nostamaan lippua salkoon. Mukavaa kun tuulee. Näyttää hienommalta, sanoi isä ja otti pikkulipun esiin kassista. Äiti yritti kiinnittää lipunhakasien nostonarun, mutta ne eivät millään auenneet. Kuinka ne tekevät näin tiukkoja? Äiti ihmetteli ja käänteli muovisia hakasia. Hän ei tiennyt, että pikkulippu oli pannut vastaan kaikin voimin. Isä tarttui vuorostaan hakasiin ja sai kuin saikin lipun kiinni naruun. Mutta kun hän yritti nostaa sitä salkoon, se juuttui jo 2 metrin korkeuteen. Lippu pelkäsi niin, että kauhun tärinä sai narun menemään solmuille ja sykeröille. Kun sotkut oli saatu auki ja nostanaru taas suoraksi, tehtiin uusi yritys. Isä yritti avata hakasia ja Mikko piti kiinni lipun toisesta päästä. Äiti seisoi valmiina lipputangon vieressä, naru kädessään. Siinä samassa järveltä nousi tuuli, joka sai lumen pöllyämään ja hetkessä ylitti pihan ja tarttui lippuun. Mikko hätääntyi ja päästi irti ja samassa lippu irtosi myös isän kädestä. Voimakas puuska vei sitä pitkin pihaa ja lennätti sitten kohti puiden latvoja. Pikkulippu melkein valkeni kauhusta. Vielä koskaan sen sydän ei ollut lepattanut näin hirveästi. Tuuli kiepotti sitä eri suuntiin ylös ja alas ja koko ajan kauemmas mökistä. Kun puuskan voima sai sen saumat riitisemään, se tajusi, miten typerä se oli ollut. Ihan turhaan se oli pelännyt tankoon nousemista. Ei se ollut mitään verrattuna tähän hirveään lentoon. Vähitellen tuulen voima alkoi laantua ja lippu leijaili alemmas. Loppujen lopuksi se valahti tien varren katajaan. Neulaset pistelivät ja lumi oli kylmää ja lippu huokasi, kun isä juoksi paikalle ja otti sen pensaasta alas. Kun taas ryhdyttiin lipunnostoon, kaikki sujui kuin tanssi. Hakaset aukesivat, naru juoksi ja pikkulippu nousi vaivatta tangon huippuun hohtavan nupin juureen. Hupsu lapsi, sanoi lipputanko lipulle. Päätit sitten vetää itsenäisyyspäivää. Enkä päättänyt. Minua vain pelotti, pikkulippu tunnusti. Mutta lentäminen on kauheaa. On hienoa, kun on oma paikka ja tehtävä, ja minulla se on tässä. Siinä samassa tuuli tarttui lippuun, ja pian se liehui ylpeänä koko sinivalkoisessa komeudessaan. Aurinko paistoi, luminen järvi hohti, ja kuuset seisoivat valkeissa kaavuissaan juhlallisina kuin piispat.
Kaukana alhaalla kantoivat isä, äiti ja pikkumikko ulkotulija pihamaalle. Sitten kuului auton torventörähdys ja kohta oli koko piha täynnä iloista puhetta ja naurua. Meillä on uusi, sanoi pihalla tytön ääni ja pikkulippu näki kuinka monet hymyilevät kasvot katsoivat ylöspäin. Se on Suomen lippu ja nyt on Suomen syntymäpäivät. Mikko sanoi ja vilkutti iloisesti lipulle. Lippu lepatti vähän, mutta sen sydän ei enää lepattanut.